täällä Heikki. Nyt olen kuulkaa sellaisessa mestassa, että täällä on nähtäjillä hienoja asuja, kauniita naisia sekä rinsessä meininkiä. Arratkangissa nää olen. Tadaa! Kyllä, minä olen hää- ja juhlangessuilla. Olen siis naiskoordinaattori Heikki Heikkinen. Tässä on assistenttini Ninna. Terve vaan. Tosiaan ollaan Jyväskylässä paviljongissa menossa sisälle. Siellä on alkanut Keski-Suomen hää- ja juhlamessut 2013. Paintballia harrastaa nainen. Kyllä. Suositteletko sitä naisille matkailijoina? Todellakin. Mä jäin itse mielellään tänne. Joo, sä kokeilet tälleen militarihenkisesti. Joo, se kuuluu tähän asusteeseen. Meillä on myöskin noin merkkaimet, eli aseet, millä sitten ammutaan värikulli ja sitten pitää olla suojavarusteet, pitää olla maskia ja no muuta. Eli varustaudutaan sitten sen mukaan. Ja tää suojaa vaatteita sitten siltä, se on punaista se kuopäin ja tiedetään milloin on osuutta. Tässä etukäteishaastattelussa mainitsit sitä, että te vuokraatte näitä, että, ei, että niitä voi jäädä aika omalle nekin. Joo, kyllä. Meiltä saa peräkärryn, joka on täysin varusteltu. Ja sen voi itse hakea, ei kuuluta siihen, mihin se haetaan. Sen saa koko viikon loppuun. Me voidaan myöskin tarvittaessa toimittaa paikan päälle, mutta se pitää sitä erikseen sopia. Me myöskin haetaan. Sotiiko tänään harrastus naisille? No todellakin. Siis tämä jos mikä on kuntoilulaji. Ihanaa, kuulostaa tosi hyvältä. Kaikki naiset, teit tollaan!